Tämän kimpun oikein ideana on tällainen käsin rautalangasta pirkattu kaunis korumansetti. Ja muina kukkina tässä kimpussa on käytetty lampaadan ruusua, joka on tämä oranssi ruusu. Sitten pientä minikerpeeraa, jota me kukkakauppiaspiirissä kutsumme kermiiniksi. Ja siellä löytyy maapähkinää, meriheinää. Eli kaikkia semmoista. Ja Mervin hiuksissa on ainutlaatuisen kaunis Mervi vielä hylkää. Tämä on ja itse tehty, kukista tehty tiara. Ja tällaista kimppua ette varmaan monta kertaa ole elämässäni nähneet. Eli tämä on tällainen muffityyliin pelkästä harsokukasta sidottu kimppu, jossa pidetään kättä sisällä. Ja sitä on pikkusen koristeltu keijun liljalla ja peikon pähkinällä. Tämän kimppu voisi hyvin kuvitella talvihäihin esimerkiksi jonkin turkissomisteisen morsiuspuvun kanssa. Seuraavana meillä on morsiamena Anette. Anetella on tällainen luuvärinen, paljeteen somistettu morsiuspuku. Sarilla on tällainen himmeästi hohtava, kaksivärinen, leveähelmainen puku. Helma koristeltu kauniisti ruusukkeilla. Sarin kampauksen on tehnyt parturikampaamo hiusliin ja Eeva Marjamäki. Ja Sarin kimppu saattaa olla viime kesältä näistä julkishäistä lehtien kuvista tuttu kimppu, eli tämmöinen viuhkakuosiin sidottu kimppu. Tämä on aloitettu ihan niin, että on tehty esteviuhka ja siihen laitettu kukkia kiinni. Oikein kaunis kimppu. Tosin ei tietenkään mikään perinteisen kimpun ystävällä. Ja morsiamet on leikannut Colosseum Cosmeticsin edustajat Sari Keskilevijoki, Raili Linna ja Kaija Hakola. Ruseteen ja paljeteen ja sydänkuvioon koristellut morsiuspuvun kantaja Päivi. Oikein upea laskeutuva prinsessamallin puku. Päivin kampauksen on tehnyt parturikampaamo Hiuslinja ja Eeva Marjamäki. Leveään pukuun kauniisti sopiva rankamallinen kaarikimppu. Ei kukkamäärällä koreile, mutta sitäkin kauniimmin tulevat kaikki kukat esiin. Tässä on käytetty ranskalaista tulppaalia, tämä pitkävartinen isokukkainen tulppaali. Ja valkoista orkidean kukkaa. Ja huomatkaa, miten tämä kimppu kannetaan käden päälle. Ja kaikki meidän morsiamet, sulhaset, oikeastaan koko hääväen on meikattu. Sarin hiukset on kammannut parturikampaamo Hiuslinja Eeva Marjamäki. Ja tässä meillä on taas hieman poikkeavampi morsiuskimppu. Eli ei ole mitään kukkaloistoa. Oikeastaan tällaisen teräsheinän pohjaan tehty kukkakimppu, josta löytyy tällaisia eksoottisia hedelmiä, niin kuin karambola eli tähtihedelmä, lootuksen kuivaa siemenkotaa ja muutama vihreä heilikka. Eli kyllä sillä kukkaakin on. Kaunis varsiossa, pelkästä heinästä tehty varsiossa. Sopii oikein kauniisti sekä leveän että kapean puvun kanssa. Teille oikein kunnon hovikuumarrusta. No ja kyllä mä tästä voin kertoa. Täällä on oikein näitä meidän sitojia, eli näitä sidonnan jatko-opiskelijoita.
Paljon teillä kaikkea on näitä? Kimppuja. Niin. Niitä on 20, eli jokainen morsian teki itselleen 2 kimppua. No, ne oli niin erikoisia. Musta tuntuu, että teillä kyllä varmaan puhuita niin huomioon. Onko sun mielestä kimppujen arvostus tai kimppujen arvostana enemmän? On. Ja ihan sillä tavalla, että me tehdään ihan tietysti. Voi, mulla on aamukampaus vielä tässä. Eikö sun kiinnittää tuomaan? Niin. Tiedätkö semmoinen monimitalisessa maailmankuvasta? Näkössä kellot ja yksi niistä liittyy useampia sitten. Ei ole osi sun paikasta. Oli nyt joku näitkö tuossa oli semmoisia niin sitten oli niinku järjestelmiä erilaisesti. Semmoisen tämmöinen tuollainen vitsisuus, jossa saadaan koko kokonaan vitsiä. Ettei vaan hihat tai ylä, vaan että kaikki se Saa mennä samalla kertaa, kun tuota niin yksi. kertaa, kun tuota niin